Varhaiskasvatus merkitsee vakuutusta tulevaisuuteen. Meidän lapsethan syntyvät niin Suomessa kuin muuallakin niin täynnä elinvoimaa, uteliaisuutta ja halua oppimisen. Ja sitten jostain syystä se katoaa matkan varrella. Mutta varhaiskasvatus, paitsi että se antaa tietysti hoivaa ja lähikontakteja, antaa samanikäisiin, kun nykyään ei perheessä useampaa ihan samanikäistä ole, niin se toivottavasti myöskin auttaa säilyttämään sellaisen uteliaisuuden ja oppimisen halun, mitä tämän päivän lapset tulevat tarvitsemaan koko elämänsä ajan pitääkseen yllä elinikäistä oppimista. Kiitoksia.